Toukokuun alkupuolella alkaa näkyä maisemassa näitä suokukkonaaraita. No näkyy ja näkyy, ainakin näin mullospellolla tuo näkyminenkin on hieman liioittelua. Suokukkonaaraat kun ovat hyvin maaston värisiä. Eikä siinä vielä kaikki. Jotkut näistä oletetuista naaraista ovatkin koiraita naaraiden vaatteissa. Tässä yksi heistä. Tämä koiras on vain hiukkasen naaraita kookkaampi ja höyhenpuku lähes naaraiden kaltainen. Nuo muut tässä joukossa ovat niin ikään suokukkokoiraita, vaikka usein määritetään naaraiksi. Ne ovat edellisvuonna syntyneitä, eivätkä vielä ole saaneet koiraiden komeata soidinpukua. Eli tämä videon naaraspukuiseksi täysi-ikäiseksi koiraksi oletettu saattaa yhtä kaikki olla vain tavallinen edellisvuonna syntynyt koiraskin. Tässä ovat sitten varsinaiset suokukkonaaraat. Nämä toukokuun puolivälissä kuvatut linnut ovat naaraita, ajankohtakin viittaa siihen, että muuttajat ovat tulossa vähän pidemmän matkan päästä kuin jo aiemmin tulleet koiraat. Tämä johtuu siitä, että aikuiset koiraat eivät juurikaan muuta läntistä Eurooppaa kauemmaksi. Varmaankin siitä syystä, että ovat sitten lyhyemmän muuttomatkan turvin energisempiä painamaan tuota kuluttavaa soidin menoa. Naaraat ja luultavasti osa poikasistakin muuttavat aina syvälle Afrikkaan asti. Tämä tuossa aiemmin mainittu koirastyyppi on vasta viime vuosikymmeninä tullut tunnetuksi. Tällaisellakin koiraan ulkomuodolla on merkityksensä suokukkojen monimutkaisissa lisääntymistrategioissa. Suokukkonaaraiden tunnistamisessa on äkkiseltään näin keväälläkin jonkinmoisia ongelmia, noin niin kuin lajin sisällä. Muihin kahlaajiin verraten niillä on kuitenkin joitain ominaispiirteitä, joiden perusteella ne voi erottaa muista keväisistä kahlaajanaaraista. Suokukon yleishabitus on melko rohjo. Selän sulkien suomukuviot ovat suuret ja nokka lyhyehkö ja vahvan oloinen. Suokukkonaarailla ovat nuo hartiahöyhenet niin löyhät, että sen kävellessä myötätuuleen ne nousevat pystyyn. Tosin joillakin muilla kahlaajilla on myös samankaltaista löyhyyttä hartiahöyhenissä. Suokukon jalat ovat melko silmiinpistävän oranssit. Tässä varmoja suokukkonaaraita pudottautuneita koiraskukon soidin reviirille. Tosin tässä on kyseessä muutolla syntynyt reviiri. Matka tästä vielä jatkuu. Naaraat tulevat kevätmuutollaan Suomeen hieman myöhemmin kuin koiraat, mutta joskus koiraat ovat joutuneet pysähtymään sääolojen vuoksi ikään kuin matkan varrelle. Toki tuossakin saattaa jo tapahtua paritteluja, jos pysähdys on tarpeeksi pitkä ja soidin, komea ja runsaskukkoinen. Näissä kuvissa nuo kirkasväriset suokukkokoiraat odottelevat naaraita, eivätkä yritäkään sulautua naaraiden tavoin maastoon. Päinvastoin. Suokukoilla kun tuo äänillä kommunikointi on lähes olematonta, niin pitää yrittää olla hyvin näkyvä. Suokukkokoiraissa on höyhenpuvuissaan monenkirjavaa joukkoa. Yhtenä ryhmänä nuo mahtikukon asemasta kilpailevat tummasävyiset ja usein kirjavat kukot. Toisena ryhmänä nuo kukot, joilla on kauluksessa paljon valkeaa väriä, eli niin sanotut satelliittikukot. Kolmantena kukkoryhmänä ovat nuo naaraan näköiset kukot. Kaikilla kukkoryhmillä on omat lisääntymistrategiansa. Monimuotoinen suvun jatkamiskäytänne lienee syntynyt varmistamaan lajin selviytymistä muuttuvina aikoina. Tässä mahtikukko liehittelee naaraaksi luulemaansa naaraan väristä kukkoa. Näitä naaraanvärisiä kukkoja ovat jotkut kutsuneet suomenkielisellä nimellä välistä vetäjiksi. Strategia perustuu siihen, että mahtikukot eivät aja näitä pois soidin reviiriltään, jolloin nämä välistä vetäjät pääsevät parittelemaan mahtikukon reviirille tungeskelevien naaraiden kanssa noin niin kuin vaivihkaan. Joskus ne jopa antavat mahtikukon paritella kanssaan ja tuossa sessiossa antavat omia siittiöitään mahtikukonkin levitettäväksi. Näiden valkoharjaisten kukkojen lisääntymistrategia perustuu siihen, että mahtikukot antavat niiden hääräillä valtaamansa reviirin läheisyydessä. Noiden valkoisten satelliittikukkojen valkoisuus näet toimii opastimena ohi lentäville naarasparville, jotta ne huomaisivat soitimen olevan meneillään.
Tällä oikeutuksella ne sitten onnistuvat parittelemaan mahtikukon reviirille pyrkivien tai sen ympäristössä oleskelevien naaraiden kanssa. Tuo valkoisten kukkojen houkuttelevuus perustuu siihen, että näillä kukkojen soitimilla visuaalisuus on pääosassa ja valkoinen väri erottuu hyvin keväisen harmaanruskeassa maisemassa. Visuaalisuus korostuu, koska suokukkojen soitimet ovat täysin äänettömiä. Tuota suokukkokoiraiden monimuotoista olemusta ja käyttäytymistä on viime vuosikymmeninä tutkittu ainakin Saksan, Hollannin ja Suomen yliopistoissa. On todettu, että suokukkokoiraista noita tummankirjavan hupun omaavia peruskukkoja on noin 80% kannasta, valkohuppuisia kukkoja eli satelliittikukkoja on noin 20% ja noita naaraiden näköisiä kukkoja noin 1% verran. Tämän videon aiheena on naarassuokukot kevätmuutolla, mutta puhe lipsahtikin melko kukkopainotteiseksi. Sen verran vielä naaraista kuitenkin, että ulkonäöltään ne eivät juuri keskenään toisistaan eroa. Koossa tosin pieniä eroja on, mutta suurimmat ja merkityksellisimmät erot ovat jälkeläisten ominaisuuksiin perustuvia sekä munantuotantoon ja laatuun liittyviä. Tässä vielä noita erilaisia koirastyyppejä esittelyssä. Nämä kukot ovat monenkirjavia peruskukkoja, jotka edustavat noin 80% aikuisista suokukkokoiraista. Kutakuinkin joka 5. aikuinen kukko on tuona lyhyenä soidin aikana tämän näköinen, niin sanottu satelliittikukko. 3. ryhmä ovat nämä naaraan näköiset kukot noin prosentin edustuksella. Tuota lyhyttä täydellistä soidinaikaista pukuloistoa kestää vain noin kuukauden ajan. Muun ajan nuo koiraatkin ovat enemmän tai vähemmän naaraiden kaltaisia höyhenpuvultaan. Vaikka suokukkojen soidinta ja biologiaa on tieteellisesti paljon tutkittu, on avoimia kysymyksiä vieläkin olemassa.